No niin, se on siinä paikallaan. Adapteri sopii tuonne väliin. Tai siis välissä on adapteri, mikä sopii tuon suuttimen kärjen putkiliitokseen suoraan. Ja sitten tämä ruuvattu tuohon kiinni. Mutta paininilmaletku on siinä valmiina. Mun täytyy olla vaimolle laittaa noin maalausvehkeet, kun se rupeaa taas talliamaan. No niin, katsotaan nyt sitten. Rupeeko se sieltä irtoamaan? Eli tosiaan se on siellä kuvaa kiinni. Tuo nyt sitten irti tuosta. Tuo lähtee tuolta. Tää siihen sitten heti tuo suoja sitten. Noin. Sitten vielä tuolla. Adapteri tuosta irti. Se olikin jo. Mä tosin vielä kiinni, mutta on näköjään iskiessä vähän löystynyt. Joo. Saako tätä muuten? Tää on tyhmä juttu. Tätä tuon ottaa irti tosta. Ja tätä ei joka päivä käytetäkään. Tätä taitaa olla hydrauliletkua tämä. Noin. Kyllä voi sanoa, että kun mä sitä heittovasara persioo harkittiin ensin tehdä itse. Tää nyt ei kallistu tuo heittovasara runko-osta ja siihen sitten. Mutta tässä nyt on kaikki yleisimmät adapterit suuttimille ja sitten kun toi hakkaa, mitä mutta sitten kun katsella. Ja tuossa niin kuin käsiheittovasaralla olisi saanut nylpyttää jonkun aikaa. Joo, sitten tuli taas yksi erikoistyökalu.